Tsekataan vähän, mikä vaivaa tämän kaverin poweriliitintä, että siinä on vähän tommoista mukavaa ritinää ja rätinää, että se ei oikein ole niinku hyvällä hapella, niin avataan tää ja katsotaan muutenkin vähän, että mitä tämmönen laite on syönyt sisäänsä. Mikä on kyllä vähän omituinen, on tää. Tästä on joku jälkiasennus. Ei, kyllä se on tehtaalla. Käsijuotos. Sinne on pistetty näköjään 25 volttinen ja 1000 mikrofaradinen Sanyun konkka. Tää on joku jälkiratkaisu kyllä, ja se olisi just tossa, missä toi poweriliitinnet, en tiedä. No, sitä pitää tutkia. Mut kattokas kuinka komea rivi täällä on konkkia. Siinä on 1 mikrofaradia ja 50 volttisia tosiaan, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kato, koto. Että tää periaatteessa muistuttaa oikeastaan vähän niinku semmoista, no, semmoista kuin 70-luvun noissa kotiuruissakin oli, niin sähköurkumeininkiä melkein vähän enemmän, että tää on aika hurjan näköinen kapistus. Täällä on sitten toi kosketuspaneeli, niin siellä on, nekin on näköjään 1 mikrofaradi ja 50 volttia. Sitten tähtää lattakaapeli ja se menee tuonne kosketuspaneeliin. Sitten siinä näyttäisi oleva Samsungin 8-ohminen ja 3-wattinen ja magneettinen, kuten näette, niin magneettinen skope. Täällä on näköjään vähän hienosäätö potikoita. No, täällä on, tässä nää on 643.100 M5 50740. Käännetään vähän toistepäin. L8253 sanoo tuossa vieressä, ja siellä on 5L50 740. Hetkonen, itse asiassa tää näyttäisi olevan tää emolevy, mikä tässä on, niin OM84 Mine PCB Assy, eli tää on sama emolevy näköjään tuossa Omnicordin 84-versiossa, mikä on tästä astetta kalliimpi. Siinä on pari ominaisuutta enemmän. Eli jos tässä kerran on täysin sama emolevy, niin mä uskon, että tähän pystyy lisätä ne pari puuttuvaa ominaisuutta, mitä siinä on, niin saa varmaan duunattua takaisin. Vähän tutkin tätä. Tää on vähän mielenkiintoisen näköinen. Mä otan nyt ainakin tuon konkan tosta nyt ensiksi pois, niin jatketaan. Kurkataan itse asiassa vielä tuonne toiselle puolelle. Katsotaan miltä se näyttää. Siellä mitään ihmeellistä oo. Se mitä mä voisin tehdä, niin jos mä otan tosta vähän noita nappuloita vaihtelen, niin siinä on nyt sit vähän näppylöitä vaihdeltu, että siellä on tuo mikä oli tuossa poverinamiskassa, niin se on nyt sitten tuolla, ja tämän entinen on nyt sitten täällä tänne laitettuna. Täytyy tohon vielä keksiä joku patentti. Mulla on nyt tää mun vähän kehnompi kamera, niin se ei varmaan näy sinne saakka, mutta tossa näkyy ihan pikkusen tässä tämmöstä murtumajälkeä. Vähän vetänyt kuparia rullalle. Mutta ei se mitään, mä fiksaan sen, ja sit yksi mitä mä huomasin, niin tästähän puuttuu ihan tyystin tässä ei ole minkäänlaista suojaa sille, että jos tähän laittaa vahingossa nyt sit menee laittaa vaikka jonkun väärän laitteen poveri ja sit sattuukin olla tuo napaisuus väärin, niin täällä ei ole minkäänlaista suojaa sille, että jos laittaa väärällä napaisuudella olevan virtalähteen tähän kiinni, niin tämähän menee täysin vituiksi ja se ei ole mikään hyvä homma. Mä löysin tuolta tommosen diodin mun miljoonalaatikosta. Onks tää hetkonen FR
203. Eli tää taisi olla 200 volttiin asti menevä ja sitten 2 ampeeria. Ehkä se on vähän ylimitoitettu tämmöiseen, mihin tulee 12 volttia, 20 volttia sisään, mutta ei se mitään. Pistetään se nyt kumminkin tuohon. Mä vedän tuosta vaan katki tuon. Saataiskohan me tolla, katsotaan saataiskohan se tolla raaputtu katki. Mistäs kohti mä katkaisen tuon. Jos mä laitan tän diodin kulkee vaikka toisen tonne tinaan ja toisen. Joo. Vedetään itse asiassa tuosta kupari poikki. Mitataan nyt vielä, että menee oikealle puolelle tuo diodi. Katsotaan kumpi on kumpi. Tämän pitäisi olla miinus. Ja sieltä tulee 16,5 volttia itse asiassa sisään. Eli näköjään toi virtalähde, mikä tuossa Omnicordissa on, niin näyttäisi olevan vielä kaiken lisäksi tämmönen reguloimaton paska. Mä vähän raaputtelin siellä kuparia näkyviin paristakin paikasta, niin pistäis vähän lisää fluksia sinne vanhojen fluksien joukkoon ja tehdään tohon tommonen pieni, laajennetaan tota. Noin. Se on siinä. Sitten pistetään tuo toinen pää. Pistän siihen pikkusen kutista sukkaa, että jos se vähän pääsee heilahtaa, niin se ei oikosulje mitään. Ei tule mitään ei toivottuja systeemeitä. Nyt tuli pikkusen huono aika monen tinaknööli, mutta kyllä se ihan hyvä. Saa luvan kelvata. Se näyttää hyvältä. Sitten pistetään sinne tommonen Panasonic Elko. Hetkonen vai onks tää? No en mä tiedä, mutta ainakin se on pakasta vedetty. Ei sillä nyt niin merkitystä on. Niin 35 volttinen ja 1000 mikrofaradinen. Niin miinus tulee siis tonne. On jotenkin. Pistäis tosta vähän alaspäin. Yes. Laittaisi tässä siihen kiinni. Sitten toi vähän taitellaan tonne. Noin. Se olisi niinku siinä. Katsotaan vielä tuo toinen puoli. Se tuli vähän. Täytyisi vähän pistää paremmin vielä. No niin, nyt sillä on parempi konnekti ja ei kosketa mihinkään, ei. Se olisi nyt varmaan aikas lailla siinä. Mutta ei muuta kuin mä laitan pellit kasaan ja katsotaan vielä, kun jatkuu tuo rätinä ja sirinä tuosta. Dodi, siinä on nyt sitten pellit kiinni, eli katsotaan funkkaako se, tai miten tuo virtaliitin funkkaa, vai funkkaako koko paskaa ollenkaan, että saatiinko se rikki, eli pistäisi tuota ensin virtaskaa. Nyt on powerivalo ainakin sytty, katsotaan varovaisesti. Kyllähän se näköjään toimii. Hyvä. Katsotaan sitten vielä toi virtalähde liitin.
Tässä vaikka kuinka heiluttelee, niin ei pätki, eikä rätise. Jees. Se vörkkii. Ai. Pistääs takas laatikkoon. Tämmöstä tänään. Se on morjens, jatketaan sitten taas joidenkin muiden harrasteiden parissa taas ensi kerralla. Morjens.